Sami, sä olit just tuossa fanien ympäröimänä ja sulla on täällä valtava määrä kannattajia. Ensinnäkin tietenkin onnittelut hopeesta, se on hieno mitali. Mitä ajatuksia nyt tällä hetkellä? No, ajatukset on aika tyhjät tavallaan. Me ei pystytty pistämään tänään Venäjälle kampoihin ja eka puolella aika varsinkin oli vaikea. Niillä oli tuuli selän takana ja ne sai tehtyä maaleja ja ei riittänyt. Meillä aika paljon söi voimia eilen, mutta on tähän hieno lopettaa maajoukkueen ura itse ja on ollut aivan mahtava viikko ja aivan mahtavat tunnelmat ja ei voi kuin jätkille nostaa hattua ja koko ryhmälle ketä täällä on ollut. On ollut ihan sairaan upeita. Kiitos vaan kaikille. Kiitos Sami koko suomalaisen urheilun ja Suomen jääpalloväen puolesta aivan käsittämättömän hienosta urosta. Kiitos. Urasta. Kiitos. Kiitos. Fanit huutaa täällä Samia.